Heippa vaan kaikille lukijoille täältä Oulusta. Kello on vähän yli 11 ja pitäisi lounasrahka syödä. Sen jälkeen suunnataankin Leadershopin kautta salille ja sen jälkeen olisikin vuorossa pumppi. Sitten nopeasti tänne kämpille. Ja nopea suihku ja laittautuminen ja kaverisynttäreille. Tosiaan kiireinen tämä päivä. Matikkaakin oon yrittänyt ja yritän laskea niin ja sinne synttäreille, niin en pahemmin blogia kerkeä tänään päivitellä, niin tein sitten tämmösen nopean videopostauksen. Mutta joo, nyt sinne lounasrahkasyöntiin ja sitten salille. Eipä minulla lisättävää. Onko Mandilla lisättävää? Ei täällä Mandillakaan olla lisättävää. Joo, mutta ei tässä sen kummempia. Semmosta siis. No niin, palaillaan. Hei hei!